Morjesta ja oikein upeaa hetkeä sinne ruudun toiselle puolelle. Tosiaan mä haluaisin kertoa, että Kristallipuolueen ehdokashaku on nytten käynnistynyt. Ja tämä ehdokashakulomake, niin tämä löytyy, tai tämä tiedosto, kotisivu, mikä nyt onkaan, niin tämä löytyy täältä Kristallipuolueen kotisivuilta ja näistä blogiartikkeleista. Niin, nyt on tullut tosissaan se hetki, että me avataan tämä ehdokashakumme. Ja lyhyesti sanottuna, millaisia ehdokkaita me halutaan, niin totta kai meidän arvoihimme sitoutuneita, eli ilo, totuus ja rakkaus. Me halutaan, että meidän ehdokkaat seisoo tosi vahvasti sen oman totuutensa kannalla. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jokainen meidän ehdokas on itse asiassa sitoutumaton ehdokas. Että me painotetaan sitä, että todellakin, että ajatelkaa itse ja mieluusti teidän oman sydämenne kautta. Ja sille, että se pää on siinä sitten palvelemassa sitä, tätä prosessia. Ja tietenkin tämä tarkoittaa sitä, että myöskin että pitää olla aina valmis perustelemaan myös ne mielipiteensä. Että onhan meillekin selkeästi tämä puolueohjelma, mitä me ollaan kirjoitettu, ja me ollaan tosi vahvasti tuotu esiin näitä meidän mielipiteitämme. Eli jos nämä ehdokkaan mielipiteet ovat vahvasti ristiriidassa meidän puolueemme esittämien kanssa, että esimerkiksi jos ehdokas nyt vaikka yhtäkkiä alkaa täysillä kannattamaan näitä koronarokotuksia, niin sitten me kyllä niin kuin vähän ihmetellään, että hetkinen, että mistäs nyt tuulee, että voisitko vähän perustella näitä sun näkemyksiäsi, kun kumminkin tässä on aika paljon sitä faktaa ollut niin kuin alusta saakka ja koko aika enemmän siitä, että nämä rokotukset ei välttämättä ole se kaikista paras juttu. Ja samaan tapaan me ollaan tuotu aktiivisesti esiin myös monia muita totuuksia tästä meidän yhteiskunnastamme, mitkä ei välttämättä ole ihan samassa linjassa sen suhteen, mitä massamedia meille syöttää. Mutta tosissaan niin me lähdetään näihin eduskuntavaaleihin nyt vaaliliitossa, että me lähdetään tämmöisen puolueiden kanssa kuin Suomen kanssa ensin ja Vapauden liitto. Ja tässä niin kuin tekstissä tässä näkyy, avataan vähän tarkemmin tätä kanssa, että mitä kaikkea hyvää siinä on. Ja itse me näen todellakin, että siinä on paljon paljon enemmän niitä plussia kuin niitä miinuksia. Et siitä on suuri hyöty monella tasolla, että tämmöistä totuutta puhuvat, totuutta esiin tuovat puolueet, niin ne alkaa tekemään yhteistyötä sen sijaan, että ne tappelisivat keskenään. Ja mitä tämä Kristallipuolueelle tarkoittaa myös, että meille tulee olemaan vaalipiirikohtaisesti noin 2-5 ehdokasta. Eli mikä on aika vähäisen. Mutta samaan aikaan se tarkoittaa sitä, että nyt meillä on niin kuin todellakin silleen niin kuin resurssit siihen, niin kuin että me etitään oikeasti semmoiset niin kuin ehdokkaat, mitkä niin kuin parhaiten edustavat meidän arvojamme. Ja samaan aikaan meidän tulee myös miettiä sitä, että kun me tavoitteena on selkeästi, että tästä vaaliliitosta ja myös kristallipuolueesta pääsee sisään ehdokkaita, että tämä ehdokas olisi sitten kykenevä keräämään näitä ääniä sinne tämmöiseen yhteiseen niin kuin sinne äänipottiin mahdollisimman paljon. Ei tarvitse olla aikaisempaa tunnettavuutta, sitä voi alkaa rakentamaan ihan koska tahansa, mutta pitää olla sitoutunut siihen, että alkaa tekemään tätä vaalikampanjaa ja alkaa tuomaan itseään esiin. Mutta sitten totta kai ei siitä aikaisemmasta tunnettavuudesta myöskään minkäänlaista haittaa ole, että kyllä sitä voi niinku todella hyvin hyväksi käyttää tässä. Et joo, ehdokkuus, se on pitkälti itsensä esiin tuomista ja siis niinku astumista niinku omana itsenensä esiin. Kertoa silleen, että mitä näkee täällä yhteiskunnassa, miten näkee täällä niin kuin kaikki asiat menee ja jopa, että miten niitä pitäisi parantaa. Ja tuskin meistä kukaan on joka osa-alueen asiantuntija, mutta me voidaan kumminkin aina kysyä apua semmoisilta asiantuntijoilta, jotka meidän mielestämme edustaa sitä sydämen linjaa sitten. Niin tässä ehkäpä pähkinänkuoressaan tätä näin. Ja tosissaan on tosi tärkeää näitä vaaleja ajatellen, että myöskin niin kuin tämä niin kuin ehdokkaiden ulkopuolinen, tämä aktiivinen niin kuin kenttä kasvaa. Eli kuitenkin tämä politiikka on semmoinen osa-alue,
mikä määrittelee tätä meidän lainsäädäntöämme, sitä, miten täällä yhteiskunnassa asiat tapahtuu, niin se on äärettömän tärkeää ainakin mun mielestä, että me aletaan niin kuin kansalaisina ottamaan osaa siihen, ottamaan osaa tähän meidän yhteiskunnan toimintaan ja silleen, niin kuin, että hetkinen, että nämä asiat nämä pitäisi tehdä paljon paremmin ja kantaa tämä kortemme kekoon. Ja sitä sanotaankin silleen, että yksi tosi oleellinen asia henkisyyttä esimerkiksi on se, että alkaa huolehtimaan myös yhteisistä asioista. Ja tässä mä itse niin kuin täysin samaa mieltä. No mä koen kuitenkin, että me ollaan aivan äärettömän hyvässä tilanteessa tällä hetkellä puolueen kannalta. Eli tämä totuus, mitä me ollaan tässä esiin tuotu nyt vuosikausia, niin tämä nyt koko aika avautuu enemmän ja enemmän tässä suurille massoille. Ja tämä syksy ja talvi tulee olemaan niin kuin aika poikkeuksellisia koko Suomen ja koko Euroopankin historiassa, veikkaisin, että koko maailman historiassa. Niin tämä antaa niin kuin tosi hyvät mahdollisuudet tässä näin, että me niin kuin päästään tuonne niin kuin ihan niin kuin vaikuttaviin portaisiin ja tuomaan sitä totuutta sinne, mistä se tällä hetkellä puuttuu tosi pitkälti, eli tuolta politiikasta. Joten mä pyydän sille, että niin kuin moni niin kuin riisuisi tämän niin kuin tämmöisen pelon peiton siitä politiikan ulkopuolelta, koska politiikka ei sinänsä ole se jo hyvää eikä pahaa. Vaan mä alettaisin nyt katsoa sille, että hetkinen, me ollaan annettu pois tämä meidän kansan määräysvalta meidän yhteisistä asioistamme. Et nyt se politiikka on ollut sen pimeän palveluksessa, vaan siksi, koska me ollaan annettu se itse sille. Niin nyt meidän pitäisi taas niinku päättää sille riittävän isosti, että hetkinen, että tämä politiikka, niin sen pitää alkaa palvelemaan valoa. Niin jos nämä sanat resonoi sulle, niin todella hyvä. Ja jos sä koet, että sä olisit hyvä ehdokas kristallipuolueeseen, niin laita siitä viestiä osoitteeseen ehdokkaaksi@kristallipuolue.fi. Ja jos sulla on tarjota muutakin osaamista käyttöön, ei välttämättä siis tarvitse tulla ehdokkaaksi, mutta voit kertoa silleen, että sä haluaisit osallistua tähän vaalityöhön, tai sä haluaisit tarjota tällaista osaamista tämän puolueen hyväksi, niin pistä kanssa viestiä. Me otetaan se ilomielin vastaan. Joten pikemmittä puheitta, niin mä toivon, että sä lukaset tämän blogitekstin täältä meidän kotisivuilta ja lähet sitten mukaan tähän meidän toimintaan. Että tässä on alkamassa todellakin hyvin mielenkiintoinen syksy ja talvi, niin toivon, että sä hyppäät mukaan tähän niin kuin toiminnan kelkkaan, eikä enää olla sitten siinä sivustakatselijan roolissa. Et kumminkin se on 10 vuoden päästä, kun me puhutaan sitten näistä ajoista, mitä tässä nyt parhaillaan käy. Ja me kysytään silleen, että mitä sä silloin teit? Niin se on paljon kivempi vastata silleen, että joo, että kyllä mä tein jotakin, kun vaan silleen, että joo, mä siinä tsiigailin sivusta ja vaan vaan olin ja kattelin. Et kyllä mä luulen, että se on paljon antoisampaa, niin kokemusrikkaampaa ja mukavampaa ottaa osaa tähän. Pääsee astua semmoisille niin hyppyihin tuntemattomaan ja veikkaan, että ne hyppyt tuntemattomaan, niin ne tulee tuomaan paljon niin kuin, myös niin kuin tämmöisiä iloisia kokemuksia. Ja sehän tosissaan on tässä meidän kristallipuolessa kantava voima, että tehdään näitä asioita ilon kautta. Niin tosiaan, jos kutsut kuulen, niin hyppään mukaan. Kiitos paljon ja moi moi!